Jaha, päivä. Tää on joulukuun 17. päivä. Tortut viansin tuossa äsken, niin katsotaanhan minkälainen sieltä tuli oikein. Luumuhillu. Tuon luukun allahan se ois kuule. Ois se torttuluukku. Aiku aakasta ja katohta. No noin, katohta. No ei, ku ihan tuota joulutorttuja. Mittei työ luulia oikein. Tuossa jo vähän vieneltiin tortun malliin niitä. Tuosta löki inkiväri marmelaatti kokkeeksi toisiin ja toisiin perinteistä luumumarmelaatia. Kunnolla pitää tuota hilloa olla tortussa. Ja munnoa siihen päälle, niin tullavat hyvin. Ja niin, ne paistuu ihan näpäkästi. Ei kun vaan hyvää joulukuun 17. päivää kaikille. Tähti tortu alla. Siinä pöydän laajalla. Torttuhilot paijalla. Aina usko immeisiin.